I'm an evil scientist. What do you expect? This isn't a game. Sitten mennään tänne ja sä saat tästä sitten eteenpäin. Aha. Sä oot hoitaa vikan bossi. Mikä oli vikan bossi? Näet kohta. Muista enää. Tossa on. Oh, Crash. The farmer's market is tomorrow, and my wumpa trees won't grow. For my orchard is riddled with greedy worms. If you rid my land of these pests, I'll give you this power crystal. Jaa kortiksi vastaus. I'm an evil scientist, what do you expect? This isn't a game. Joo, no niin, tässä on se jännä juttu, mistä mä haluin puhua. Mm. Että katoppa tonne päin. Tänne. Joo, tossa on toi, näetkö ton ladon? Mm. Muistatko sä Crash 1, kun on, siinä on ne saaret, että kartta? Joo. Ekassa maassa siellä on yksi semmonen punainen pömpeli, jota, jolla ei ole mitään merkitystä, se on vaan kartalla koristeena. Että ei voi ihan täydellisesti missata. Joo. Se on toi. Ah, okei. Okay. Joo, se on ihan siisti. Alright. No niin, mene teurastaa hänen kanansa. Mua! Tää ei oo sentään samalla niinku Zelda. Link to the Pastissa, jos hyökkäs kanan kimppun tarpeeksi monta kertaa, niin sulle tuli koko saatanan lauma mukaan. Mikä toi aikajuttu oli, minkä tämä sun pitää navata korteksi ja sitten mätkeä matoja. Tää niinku toi, se myyrä hakkaamispeli. Hop, no! Noin madot ei muista, mikä päälle. Että. Joo, no. Korteksi on voinut kääntää, kun sitä hakkaan, niin. Joo. Ja. Blöts. Splöts. No. Splurts. Ja splöits. Ja splöits. Ja vielä kerta. Splurts. No. Sitten yhtäkkiä puuttuu. Let's go. By the way, jos nämä on vumppapuita, niin eikös Crash 3. Siinä alussa näkynyt, kun Crashillä kasvoi siellä niin sanotulla pellolla vumppahedelmiä. Aivan! Niin et miten se on niin kuin mahdollista, että niitä niin kuin kasvaa maassa että puussa. No ehkä se yritti kasvattaa niistä puita. Totta muuten. Ah, niin tämä. I tell you, you boys have been doing swell. Just swell! Ah, no kiitos. Kohteliaisuudesta. We've been taking in the sights of Insanity Island here. Mm. Nice digs. Kiitos. So much to see, so much to destroy. Mm. You got the native village, the lava caves, the totem gods. Yeah, back in the 10th dimension, we don't have anything near as nice as the totem gods. The vivid colors, the intricate carving, you know, it's almost as if they're alive. Yeah. Almost. Exactly as if they're alive. Whoa, snap. No, tää on vähän buginen bossi. Cortex on vaikea saada heitettyä ton suuhun. Tiedätkö mikä ton nimi on? Mm. Digimon. Koska se on Digi ja se on hirviö. No se. No, maasta tulee käsiä. Tää on ihan siisti kuitenkin. Aa. Oi oi. Mähän muuten... Jaa, okei. Okay. Joo, tuota pitää varoa, että... Niin mä mietin, että koska sitä voi heittää siihen suuhun. Nyt! Niin, nyt se meni. No, sitä pyöri pois. Tohta ne kuolee sitten, kun toi sylkäse rykäse... korteksi. Joo, niin... No. Mun pitikin sanoa, että kun... Just tossa sanoi, että se ekan kerran oli tää pelannut, kun se lainasi sen multa. Niin mähän sain tän synttärilahjaksi tuolloin 2004. Tää nyt tuli. Onks tää niin vanha peli? On. Breath of Cortex tuli 2001 ja tää tuli 3 vuotta sen jälkeen. Ai jaa. Joo. Kun siinä luki, että 3 years ago siinä alussakin. Niin. Aa. Joo, ne 3 vuotta tätä teki, että... Tää meni aika monta tommosta muutosta tähän tuli, että alkuperäisen suunnitelma, että niistä voidaan kertoa myöhemmin. No tosiaan, mä kinusin tätä varmaan vuoden verran, tai puoli vuotta, että koska nyt nämä mainokset alkoi Suomessa, niin kyllä mä netissä. Joo. Siitä asti mä halusin tätä. Mitä tää on? Eeppinen, mutta buginen. Eeppinen joo, ja aika hermostuttava välillä. Mm. Mostly niiden bugien takia. No joo, ja muutenkin. Nämä hitboxit ja pari kenttäsuunnittelujuttu on semmoista, että... Mm. Jaa, ei se... Ei se tuli laaserit. Laser, joo, se on... Cyclops, saat. Niin.
Cyclopsista tuli mieleen, toi Deadpoolin traileri oli tuolla Comic-Conissa. Joo. Mä tekin sitä leffoja, mitä mä sen trailerin perusteella katsoin, niin sitä tulee aika hyvä. Okei, okay, mä en oo nähnyt. Joo, sekin tulee, se tulee 2016. Että. Hyviä leffoja tulee joo, 2016. Joo, kova vuosi joo. Ratchet & Clank, Batman v Superman, Deadpool ja sitten näillä näkymin se Sly Cooper-leffa, jälleen sitten lykännyt sitäkin. Mm. Ei, toivottavasti ei Ratchet & Clankia enää. En usko, että... en mäkään usko, että kun ei jo kerran sitä siirsin. Joo, ja ne siirsi sen takia, koska tänä vuonna on niin kova kilpailu. Niin... Hmm. Tänä mä en haluaisi ruveta taistelemaan Star Wars Episode 7 kanssa. Ja nyt... Yes. Tuo ääni jotenkin tuttu, että en niin tuossa Crash 3. Tai... No! Womp. Vedä se! Olis pitänyt vaihtaa pakko. No, yritän uudestaan. No, tää voi onneksi skipata. Ja se kaivautuu maasta kuin joku, mikä kaivautuu nyt maasta. En mä tiedä. Kuin myyden. Niin, tai mato. Ui, karate. Ui, et mennyt saatana. Ui. Sitten iskee käet maahan ja... Let's! Ei sun. Tässä ei oo muuten noita bossien nimiä näyttö syyhään. No way. Niin kuin ennen. Niin, Rat of Cortexissa on sama. Ja... Tosin nämä bossipalkit on samanlaisia kuin noissa vanhoissa pelissä. Mm. Ja tästä mun pitää sanoa, että kun näissä on kaikki nämä, esim. Noi Crashin päät ja nämä fontit ja kaikki tämmöiset on tolleen tehty niinku piirtämällä, että ne ei ole niinku sellaisia malleja tai mitään. Joo. Että ne on ihan selvästi luonnosta, että ne on ihan siistiä. Että tämä peli on taiteellisesti aika upea. Nämä kaikki taide ja muut on hienoa. Mitä voitais näyttääkin jossain välissä. No niin. Splats, splats, splats. Sitten laser. Kyllä. Apua! Et nyt sähköistä niitä siitä tai mitä nyt laser tekee. Kokkaa meidät. Eihän mä teen suosiolla näin. Joo. Koska muistakin noin kuoli. Vai kuoliko vai sitten kuoliko? Joo, kuoliko. Kuoliko. Mitä? Aikaisin juoksee pakoon. Noin ja... Plöts! Sitten... Mitäs se teki seuraavaksi? Se taas johontaa toista itseään. Jep. Noin ja sitten tuliko... Kung fu iskua vaiko... Juu, ei kun taas... No, taatana. Kauhee spämmiä. Ei, mulla on yksi isku, käytän sitä aina. Noin! Nyt karkuun! Oi, tein nyt se! Liukkarin juoksuajoitus on paljon vaikein. Noin ja... No muistakin kuolee ihan just, kun toikin kuolee. Joo. Kyllä. Oh, nuts! There's nuts! Well, you gave it your best shot. But even now, our vice versa reverse device is in operation, sucking the kone, jota ei nähdä tämän pelin aikana kertaa kaksi. Mm-hmm. Tietenkin ne joutui leikkaan like making a mess. Niin on vitu ketju. See you around, losers! Say, is it lunch time yet? Ei ole vielä lounasta. Yes. Yes, in the dark ocean of my intellect swims a magnificent whale of a plan. Ooh. To the laboratory. We're not beaten yet. Ooh, for the close lab. Mm-hmm. Ja tällä kertaa avaruudessa. Come along. Niin, taikka siellä sen vanhalla saarella. Mm. Joo, mä en kiusallanikaan me koskeen tuohon Digimonin ruumiiseen, koska arvas mitä. No. Siitä kuolee. Okei. Okay. Joo. Joo, vähän paskaa. Hei, tuolla on korteksi ilmalaiväkin, niin... Mä kaukana... Ui! Ui! Juu, tosta kuolee. Mm, katsotaas... Tosta saa tässä... Kuttais TNT-hän... Tätä kyllä ollaan vaikeeta, mutta... Ei kun jaa tästä, niin saa ponnahdettua paremmin. Taas tärkkänä kuin porkka. No. Ei! Well, fine. Olisikohan täällä kiviä jossain? Hei, tynnyreitä on.
Ui! No, perkele! Ui! No taas, en kerinny edes lyömään ja... Motherfucker! Hei, mikä tuolla ylhäällä on? Onko toi vain lintu? Se on lintu. Joo, mä ajattelin, että eikä korteksa tonne. Ei! Yes, no toisaalta. Mä hummasin nämä. Meillä on vielä yksi shotti. Meillä on vielä yksi shotti. Yksi shotti. Vielä yksi. No niin. Nyt meillä on yksi enää. Hyvin se vedä. No, nää on en kyllä vedä siihen paremminkaan, mutta... Niin tuu. Höp, kokeile itte. Ihan itte. No miten? No sitte, että käyttäisit omaa... No päätäs. Fuck that noise. Olepa ne tynnyr. Joo, jos mä saan nää ungala bugala keihäs miehet nyt pois. Ui. Mitenhän tosiaan tosta päätä... Jaa, no, nyt se räjättäisi kyllä hevon speedum. Ah, hyvä. Jaa. Oikeaan suuntaan. Se olisi muuten lähtenyt merelle seikolle. Joo. Oi, vittu, noilla on vielä yksi keihäs mies. No. Älä vieri veteen. Hän teki frontside-oven. Do a bubble wow. Dodi. Niin, toikin sanoi toi. Alkoi sitten. Dodi. Dodi. Ei se oikein se suuntaan suunnilleen. Itte kun tossa on toi, just kameran tiellä toi pölväs. No niin. Juu, papukat siihen. Fuck. No, nyt pääsetään yrittämään tätä uudelleen. Noni. Ui. Joo, no, tosta ei ole yksi kuoltu. Dodi! Onkohan meillä... Noniin, meillä on kaikki täältä. Hyvä. Joo. 22 rossaa. Olisi ollut 25, mutta ei saatu kaikkia timantteja. Ei voi mitään. No ja tässä on... Come into my boat for a man. Take it over, please. Se ei näy ees ketään. Kyllä potskin sitten, hobla. Tulee varmaan vähän viileä. Mhm. Ilman paita. Matti Crashilla on turkki, mutta no. Niin. On se pärjännyt ennenkin talvikentissä. Kyllä. Sillä on kyllä hytissyt kylmästä. Doni, eli täällä ollaan jääsaarella ja me jatkamme tästä sitten myöhemmin. Päästiin eka saari läpi, niin ihan hyvä saldo mun mielestä. Jepulis. Joten mä olin Miguel. Ja meikäläinen Justus. Ja mä en jaksa enää elää. No, se oli hyvä.